Okei, seuraavaksi Kalle esittelee meille slopestyle-lajin. Slopestyle-lajina on semmoinen laji, missä on hyppyreitä ja reilejä ja kaikenlaista muuta, mitä pystyy liukumaan ja missä pystyy tekemään temppuja. Eli reilit on tämmöisiä kaiteita, mitä liuutaan suksilla. Todellakin hyppyreistä tehdään temppuja, niistä reileistä ja muista jutuista tehdään temppuja. Se on aika lailla vapaa laji. Radat on tosi erilaisia, että siihen ei ole mitään standardeja, että minkälaista rataa lasketaan. Ja semmoinen parkki, missä pystyy tätä harrastamaan, niin löytyy ihan melkein joka hiihtokeskuksesta. Monesti parkissa lasketaan vain yhtä tai kahta hyppyriä, niin slopestyleissa niitä on yleensä 3 tai 4kin. Ja sitten reilit siihen päälle, että ehdottomasti pitää pystyä laskemaan se koko rani läpi. Pitää tuntea parkin vauhdit hyvin ja pitää pystyä tuntemaan ne vauhdit sekä etu- että takaperin, kun tehdään molemmin päin temppuja. Ja sitten se kanssa, että eihän sitä opi ilman, että ellei löydy sitä rohkeutta sitä, siihen tekemiseen.